Se ei räjähtänyt. Sitten mä piiloiduin sinne Miikan auton takakonttiin ja tulin sen kyydistään. Senkö takia sun kamppeet jäi sairaalalle? Mä sain jo vapautettua Katariinaa. Me oltiin just pääsemässä pakoon, kun Miika nukutti. Se oli siinä vaiheessa ollut täällä vaikka kuinka kauan. Miika on kyllä ihan totaalisesti sekaisin. Mä en tajunnut mitään, ennen kuin huomasin sun salaviestin. Tossa ei ollut räjähteitä, niin kuin mä arveltiin. Pelkkää harhautusta. Siis Miika saa jotain ihan sairasta mielihyvää just tämmöisestä pelottelusta. Onneksi oli vaan sitä. Ja me ollaan kaikki nyt kunnossa. No me ollaan ehkä, mutta Katariina ei. Ties minne se hullu on se vienyt. Voit olla hiljaa, jos mä otan ton teipin pois. Mitä sä oikein ajattelit? Sä viritit pommia ja jätit Nikon sinne kuolemaan. Sun piti olla hiljaa. Joku tässä tapoit ihmisen. Tuttu tunne vai? Sä oot ihan hullu. En kai mä mitään pommia rakentanut. Ei vaan jäljitelmän. Aika hito hyvä siitä kyllä tuli. Ai onks Niko turvassa vai? On. Kunhan noin pojalle opetukseen. Poliisille vähän tekemistä siksi aikaa, että me ehditään lähteä. Lähtee minne? Ulkomaille kultaseni. Me ollaan yhdessä. Koko loppuelämä. Kohta ollaan kaukana näistä maisemista. Voidaan mennä minne ikinä halutaan. Vähän niin kuin nuorena, kun lähdettiin jenkkeihin. Vaan me kaksi. Ja koko maailma auki. No eiköhän tää tilanne ole aika kaukana siitä. Tässä on nyt tapahtunut kaikenlaista, mutta kyllä me saadaan vielä meidän välit kuntoon. Siis luulet sä tosiaan, että mä voin ikinä antaa sulle sitä anteeksi, että sä kaappasit mut ja lukitsit häkkiin? Kyllähän sä tiedät, mikä tämän kaiken takana oikeasti on. Joo. Pitkälle kehittynyt mielisairaus. Ei. Vaan rakkaus. Mikko, sä et kyllä tiedä rakkaudesta mitään. Mä oon pahoillani, että mä satutin sua. Sun on pakko ymmärtää, että se kaikki johtuu siitä, mitä mä tunnen. Oli kamala tajuta, että sä et enää rakastanutkaan mua, kun sä menit suoraan Antin syliin, kun mä olin lähtenyt. Mut mä tiedän, että sä tuut vielä rakastaa mua. En ikinä. Kyllä. Me tarvitaan vaan aikaa. Lääkäri epäili, että sulla saattaa olla lievä nestehukka. Eli nyt juot ja syöt kiltisti kaiken. Mun pitäisi olla etsimässä Katariinaa eikä istua täällä. Antti ja ne muut poliisit osaa varmasti hoitaa hommansa. Nyt yrität vaan rauhoittua. Onks Katariina ja Miika löydetty? Lentokentät, satamat ja kaikki rajanylityspaikat on tutkittu. Mitään jälkeä ei löydy. Mistä teillekin palkka maksetaan? Niko. Poliisi tekee kyllä ihan kaiken Niin tekee Miikakin. Se kilahti ihan lopullisesti, kun se tajusi, että se jäljellä ollaan. Se voi vaikka tappaa Katariinan.
Matkustajia pyydetään siirtymään alukseen. Mika, odota. Antaisit mun mennä. Jos sä oikeesti rakastat mua, niin sä annat mun nyt mennä. Näyttäisit mulle, että sä oot edelleen se sama mies, johon mä aikanaan rakastuin. Sä tiedät, että mä voin. Lähdetään nyt vaan. En tiennytkään, että meidän talossa on ollut tollanen sovinisti. Ei tää mitään sovinismia, tää on tervettä järkeä. Miksi just mun äiti? No miksiköhän? Jos Maria ei ole soittanut sulle silloin hääiltana, niin mitään tällaista ei olisi koskaan tapahtunut. Nikolle voi käydä tosi huonosti. Tuskin Niko sieltä mitään löytää.